Tervetuloa STEIn luennolle. Minun nimeni on Santeri Marjokorpi, olen STEIn pääsihteeri. Ja tässä aluksi vähän juonan. Meillä on siis tuolla ruudun toisessa päässä nyt etäluennon etäyhteyksien takana Jouko Jääskeläinen, joka pitää meille seuraavan luennon. Modernit uskonnolliset ja poliittiset utopiat hyvästä elämästä ja oliko se nyt uskonnosta vai yhteiskunnasta kriittisessä tarkastelussa. Eli kiinnostavia teemoja ja moderneihin utopioihin mennään tänään siis käsiksi. Ja sen sanon vielä, että tämän piti alun perin olla jo viime viikolla, mutta meillä oli pieniä teknisiä ongelmia siinä. Ja nyt onneksi sitten saadaan tämä homma paketoitua. Ja sitten luentosarjan viimeinen luento, joka oli merkattu tälle päivälle, niin on sitten viikon päästä tiistaina. Eli tervetuloa sitä vielä sitten viikonkin päästä Joukoa kuuntelemaan. Ja muistutan vielä, että meidän kotisivulta stei.fi, sieltä löytyy meidän koko kevään ohjelma, jos et ole siihen vielä tutustunut, niin voi siellä käydä tutustumassa. Ja siellä voi lisäksi liittyä meidän tukijäseneksi. Tukijäsenten taloudellisen avun varassa koko meidän toiminta on mahdollista ja tämäkin luento. Ja tukijäsenä saat muun muassa Kulmakivi-tiedotuslehden 6 kertaa vuodessa jo, jonka avulla pysyt sitten vähän paremmin selvillä siitä, mitä STEIssä tapahtuu. Mutta tämän pidemmittä puheitta, niin lähdetään nyt sitten jatkamaan tätä meidän juutalaiskristillinen maailmankuva ja yhteiskunta luentosarjaa, jossa ollaan nyt päädytty 6. luentoon ja ollaan jo sieltä Raamatun ajoista läpi kirkkohistorian tultu moderniin aikaan ja nyt lähdemme sitä sitten katsomaan tarkemmin. Ole hyvä, Jouko. Joo, kiitos paljon. On ilo olla tässä luennoimassa mielenkiintoisesta aiheesta, johon on perehtynyt nyt tässä varsinkin viime vuosina juuri tästä näkökulmasta. Näytän kohta tuossa tuon kirjan nimen, johon tämä osuus aika pitkälti punoutuu. Eli modernit uskonnolliset ja poliittiset utopiat elämästä ja yhteiskunnasta ja kritiikkiäkin mukana. Moderni tarkoittaa tässä yhteydessä nyt sitten 1500-luvulta eteenpäin, eli uusi aika ja uusin aika tässä ovat lähinnä sitten tarkastelussa. Ja kirja, josta nyt sitten voi tarkemmin, tässähän puolessa tuossa tunnissakin, vaan hieman pystytään riipaisemaan asiasta, niin on Toivon tulevaisuus, ihmisten utopiat ja Raamatun profetiat. Sitä löytyy uusitiekauppa.fi ja taitaa myöskin päivän sivuilta netistä löytyä. Jos ei löydy sieltä, niin löytyy sitten minulta, eli jos haluaa laajempaa tutustumista. Jossakin aikaisemmassa luennossa olemme käyneet jo läpi tätä asetelmaa, utopia, visio ja esityslista, miten ne suhtautuvat käytännön elämään ja politiikkaan ja toiveisiin paremmasta elämästä. Esityslistahan on tuollainen lista asioita, kokouksista tuttua, jopa eduskunnassa niitä noudatetaan. Se on asia, joka pystytään viemään läpi ja jolla olevat asiat jonkinlaisella varmuudella tulevat ainakin velvoitteeksi, usein myöskin toteutetuiksi. Visio on taas tuttu meille järjestö ja monista muista yhteyksistä. Jokaisella järjestöllä on oma visionsa. Se on yleensä vaikea, joskus vähän mahdotonkin, mutta sittenkin siinä pyritään jollakin tavalla mahdollisen rajoissa liikkumaan. Utopia puolestaan on sitten jotakin ihmiselle tavoittamatonta. Utopia usein lähtee siitä ahdistuksesta, että nythän nämä asiat eivät tässä ole kovinkaan kohdallaan, mille ruvettaisiin, mitäs tehtäisiin. Ja sitten näitä utopioita syntyy joko ihmisten ajatuksissa tai ihan sitten paperille pantuna. Ja tässä suhteessa tietysti uusi aika ja uusin aika ovat olleet hyvä mahdollisuus näin. Useimmilla ihmisillä tai ainakin useilla ihmisillä on ajatus kadotetusta paratiisista, siitä hyvästä, mikä oli tai minkä mahdollisesti pitäisi palata. Ja tämä ajattelutapa on saanut innoitusta myöskin vanhasta testamentista hyvin paljon. Siinä mielessä uusi ja vanha testamentti ovat olleet innoittajina monille ajattelijoille. Nehän ovat olleet kuitenkin monet sadat vuodet niitä harvoja kirjallisia lähteitä, jo ennen kirjapainotaitoa, jotka ovat olleet jollakin tavalla yhteisesti tunnettuja tai opetettuja. On vaikutuksia antiikin ajattelijoilta. Platon usein mainitaan tästä. Ja tietysti siis kristinusko, ei vanha, ja sitten uusi testamentti kristinuskon osalta. Muistamme Augustinuksen, josta kävimme yhden luennonkin läpi. Hän ei ehkä niin kauhean helpoista
ajatuksistansa ja teorioistaan, mutta jotka kuitenkin avautuvat myöskin tähän päivään, ja joku ajatus tästä palaumasta sitten seuraavan luennon ihan siinä loppuarvioinnissa siis sitten. Ja islamin piirissä on myöskin omat utopiansa paremmasta toivottavasta elämästä. Se utopia ei nyt ole kovin paljon jaettu muissa yhteyksissä. Sillä ei ollut samaa vaikutusta kuin Vanhan testamentin ajatuksilla paremmasta, mutta islamin piirissä kuitenkin heidän oma näkökulmansa tähän on olemassa. Totesimme aikaisemmin, että jos haluamme nykyyhteiskuntaa arvioida tai ennen toteutuneita yhteiskuntia tai sitten näitä utopioita, niin pitää kiinnittää huomiota 7 eri asiaan. Eli utopioiden kohdalla, silloin kun ne ovat laaja-alaisia utopioita, pitää yrittää ainakin katsoa, mitä siinä utopiassa sanotaan elämän ulkoisista edellytyksistä, mitä sanotaan ympärillä eläviin olevista suhteista, niin sanotusti ulkopolitiikasta, vaikka termi on tietysti aika moderni, mitä sanotaan talouden kriteereistä, nimenomaan talouden moraalin kriteereistä, menettelytavoista, mitä sanotaan yksilömoraalin kriteereistä. Ja sitten nämä vähän vaikeammat, selitteellisemmät, käsitteellisemmät sanat, mitä ajatellaan instituutioiden ja yhteisöllisyyden tasapainosta. Tämä asia kyllä avautuu hyvin, kun katsomme näitä ensimmäisiäkin utopioita jo, niin tämä on ollut hyvin keskeinen asia. Ja sitten kun yritämme vähän syvällisemmin taustoja katsoa, mikä on järjen ja ilmoituksen suhde, tämä on äärimmäisen suuri länsi-eurooppalainen kysymys, läntisen kristillistaustaisen kulttuurin kysymys tuolta 1600-luvulta alkaen, ja siinä onkin monta jännitettä, edelleen jännitteitä tänä päivänä todella, todella vahvasti, joskus ihan tarpeettomia kylläkin. Ja 7. on sitten, että kuka on sitten se utopian perimmäinen toteuttaja, tai mikä on se utopian perimmäinen toteuttaja. Yleensä utopian ajattelussa ja ihan näissä uskontoon ja politiikkaan liittyvissäkin peruskatsomuksissa yleensä on aina joku ratkaisu tähän kysymykseen, että mitä sitten, kun ei tässä nyt kuitenkaan mikään oikein kunnolla pääse toteutumaan. Menemme siis tässä uuden ja uusimman ajan historiaan utopioiden kanssa ja niitä arvioiden. Niitähän on ollut paljonkin. Mainitsen tuossa kohta erään kirjan, se on 800-sivuinen kirja, Manuelien pariskunnan tekemä kirja, jossa käydään näitä utopioita läpi, että jos joku haluaa niitä roppakaupalla, niin ei muuta kuin Helsingin yliopiston kirjastosta lainaamaan. Toivottavasti hajonnut painos, joka minulla oli, on saatu sitten jo korjattua. Kirjapainon taito, löytöretket ja muut ilmiöt sieltä 1400-1500-luvulta mursivat siis uskonnoilla olleen kirjoitusten monopoli. Tietysti uskontokirjoitusraamat tuli niitä ensimmäisiä, joita usein painettiin, mutta koko elämä tietysti monipuolistui tässä suhteessa. Samalla alkoi syntyä uudenlaisia utopioita, joilla oli eri sisältöjä kuin tässä kristillisessä ajattelussa, mutta usein kuitenkin juuret ja ikään kuin se rakenne saattoi hyvinkin noudattaa sitä, mitä sieltä oli opetettu. Uuden ajan utopioista lähdetään tästä vähän kahlaamaan joitakin pieni pintaraapaisu, Rankkeja ja Fritzia, B. Manuelin kirjailma, siis pariskunta, Utopia Taught in the Western World, erinomainen kirja, tosin päättyy sen verran ennen Neuvostoliiton romahdusta, että kirjaan on vielä jäänyt tuollaista osittaismyönteistä arviota Neuvostoliiton tai järjestelmän tulevaisuudesta. Ei oikein kirkasta kritiikkiä ole siellä vielä esitetty, mutta kirja, joka katsoo hyvin pitkälle taaksepäin, näitä osaa hyvin luokitella ja varmaan on aika paljon vaikuttanut myöskin minun teokseen ja tähänkin esitykseen. Ihan kärjestä sieltä löytyy 1516 Thomas Moren kirja Utopia, josta siis tämä utopia-asia on saanut ikään kuin nimikkeensä. Se oli tuo paikka, mistä hän kirjoittaa, Kaukainen saari turvassa, siis siellä jossakin, ei oikein tiedetty missä se olikaan. Siellä oli hyvät elämisen ainekset ja tarvikkeet, hyvät työolot oli mahdollista opiskella ja omaisuuskin oli yhteistä, eli tällaista herttaista yhdessäoloa pitkälti. Jo tässä utopiakirjassa, en tiedä onko se ihan tosissaan koskaan kirjoitettu, olisi kiva, jos voisi kysyä jälkeenpäin, ihanko tosissaan se kirjoitit tätä vai
on vähän hymynkaretta silmäkulmassa. Kirjoititko vain sen takia, että tällaistahan sitä ihmiset toivovat, mutta siihen nyt on turha etsiä vastausta. William Morris tulkitsi tämän Mooren sosialismin profeetaksi, jotkut ovat tulkineet häntä utilitaristiksi, kommunistiksi. Hän oli brittiläistä imperialismia edustamassa tai porvarillista demokratiaa edistämässä. Hänenkin kirjansa on saanut monenlaisia tulkintoja, koska kirja on sinänsä historiallisesti merkittävä. Utopia, siis paremminkin eutopia, tarkoittaa sekä ihanteellista paikkaa että paikkaa, jota ei itse asiassa ole missään, eikä se tästä taustasta. Kun sitten nämä manuaalit lähtevät tätä utopioiden kehityskaarta uudella ajalla piirtämään, niin he ehdottavat sieltä joitakin jaksoja, joista tässä otan tärkeimpiä. Eräs tämmöinen jakso oli ajatus tietoon rakentamisesta. Ajateltiin, että oli vielä mahdollista jopa melkeinpä yksilötasolla olla, on kaiken tiedon olla ikään kuin hallinnassa ja käytössä. Että tämä olisi tämmöinen hyvä tie parempaan elämään. Eräs tällainen Pansofian edustaja, todella oppinut ihminen, fiksu ihminen, Johann Amos Comenius, joka siis kuoli 1670, rakenteli vähän teorioita siitä, miten elämän tulisi näyttää. Tämä Comenius-palkintohan tunnetaan koulumaailmassa. Eli kyllä Comeniuksen nimi näkyy vielä tänäkin päivänä. Hän edellytti 24 ihmisen ensimmäisen vuoden käyttämistä sivistyneiden, siveellisten ja hurskaiden ihmisten aikaansaamiseksi. Aika hyvin oivallettu jakso siis sinänsä, kun ajatellaan tämän päivän oppimisteorioita. 6 vuotta kuului kullekin näille vaiheille, 4 vaiheille. Siellä oli siis äidinkoulu, oli äidinkielen koulu, eli kansakoulu, latinakoulu, eli gymnaasia, sitten 4. yliopisto. Suomalainen kirjoittaja Tammio on arvioinut, että Comeniuksen tämän 1000-vuotisen valtakunnan hartaan nöyrähenkisen uneksijan pyrkimyksen oli kasvatusopillisen sivistystoiminnan avulla tehdä koko ihmiskunta jalommaksi ja onnellisemmaksi sekä sitä tietä tasoittaa kansojen keskeiset kansalliset ja uskonnolliset eripuraisuudet. Taitaisi olla Comeniuksilla käyttöä tänä päivänä YK:ssa ja maailmalla ja ihan joka paikassa ihan roppakaupalla, vaikka monistaisemmin monta sataakin Comeniusta. Mutta hienot ideat, tavoitteet. Löydämme sitten Englannin rauhattomalta 1600-luvulta mielenkiintoisia puikahduksia, leimahduksia Englannin sisällissodan aika, siis Civil War 1642-51 antoi paljonkin pohjaa monelle utopian rakentajalle noin vuosikymmenet ennen ja jälkeen. Sieltä löytyy ryhmiä todella runsaasti, ihan muutama tässä päällimmäisenä olivat levellerit, he ajoivat tasa-arvoa, mutta eivät vaatineet yhteisomistusta. Olivat diggersit, jotka halusivat jakaa. Silloin käsitteellisesti siis ymmärrettiin, tai ihan oikeasti on tällaista yhteistä maata valtakunnassa, ja sitä olisi pitänyt jakaa maattomille, rakentaa tasa-arvoisia maatalousyhteisöjä ja ottaa siinä apostolien tekojen tekstien pohjalta käyttöön nämä periaatteet. Ja omaisuuden myyntitulojen käytön sen kaltaiset periaatteet, kun siellä apostolien tekoja alkuluvuissa ilmenee. Se, mikä sitten teologisesti vie heitä mielenkiintoiseen asetelmaan, on se, että heidän opissaan korostui ajatus Jumalan astumisesta ihmisen mieleen. Eli tämmöinen jonkinlainen, voisiko nyt sanoa harhaopin siemen tässä ainakin sitten oli heidän kohdallansa olemassa. Tämä ajattelutapa toistuu aika monissa näissä uskonnollisissa pohjoisissa utopioissa. Eräänlainen hurmahenkisyys. Englannista löytyvät hyvin mielenkiintoiset 5. monarkian miehet, 5th monarchy men. He olivat puritaaninen uskonlahko, joka millennialistisesti, eli siis 1000-vuotista valtakuntaa odottaen, kaipasi konkreettisia lopun aikoja. He olivat lukeneet hekin tietysti, niin kuin varmaan mekin, Danielin kirjan 7. lukua, siellä kerrotaan 4 valtakunnan, ja niin kuin he tulkitsivat 4 monarkian tuhoutumisesta, ja sitten siitä 5., joka on Jumalan pyhien ja vanhurskaiden hoitaman hallinto.
ja näillä viidennen monarkian miehillä oli mielellään semmoinen ajatus, että he vertaisivat Englantia Israeliin ja sitten milleniumia ja tuotuotista valtakuntaa Messiaan päiviin, ja ajateltiin, että päivät olivat siinä aika lailla sitten jo käsilläkin. Siellä oli heillä ajatus, että tämmöinen käännekohta olisi tullut siellä 1666. Se ei nyt sitten aiheuttanut onneksi mitään rauhattomuuksia kuitenkaan. Et siinä mielessä asia heidänkin ajattelunsa kuitenkin toipui siitä ja meni rauhallisesti, vaikka sitten sitä Messiaan päivien alkua tai mitään suurta murrosta sitten heidän toivomansa suuntaan ei sitten kuitenkaan tapahtu. Englannissa ja Ranskassa, englannista vielä rantersit, olivat ryhmä, jossa kiellettiin auktoriteetit. Heillä oli tärkeää kuunnella jumalallista sisimmässään, eli jälleen tämmöistä hurmahenkisyyttä, jonka siis löydämme myöskin sieltä Lutherin ajan talonpoikaiskapinasta, sivuminen sanoi. Meille ehkä tutumpi nimi hukenotit teologian piiristä, se on Ranskassa alkuunsa saanut ryhmittyä. Heitähän karkotettiin koko lailla kotimaastansa ja he muodostivat sitten utopistisia ja teokraattisia asumuksia muun muassa St. Helenalla ja Amerikan uudessa Englannissa. Ja jos oikein muistan, niin joitakin heidän jälkeläisiänsä löytyy siis vieläkin. Hyvin järkimiehenä tunnettu Immanuel Kant, hänen ajatuksensa voivat myöskin utopia omalla tavallaan. Historian päämääränä on ihmisen järjen kehitys osana kyvykkyyttämme rakentaa moraalinen yhteiskunnallinen järjestys. Kant uskoi hitaaseen ja mahdollisesti tulevaisuudessa täyttyvään hyvän järjellisyyden todellisuuteen, ei vielä tässä ja nyt elävien ihmisten hyvyyteen ja järjellisyyteen. Viime mainittu varmaan oli ihan oikea havainto, mutta miten tuo tulevaisuuden kehitys, niin siinähän tuota utopian aineisto oli jo roppa kaupalla mukaan. Mukana olisi siis sittenkin jokin suunnitelma tai tarkoitus tulevaisuutta ja jotakin parempaa vain. Utopian kirjallisuutta sitä on monenlaista. On Edward Bellamy, joka ukoi 1898. Hän kirjoitti kirjansa sellaiseen asentoon, että tuossa viktoriaanisen sosialismin hengessä, että ikään kuin unen kautta hypättiin hyvään ja solidaariseen aikaan, joka olisi koittanut sitten siis vuonna 2000. No, Bellamy ei nähnyt vuotta 2000, me olemme sen useimmat nähneet ja todenneet, että jotakin tästä siellä jäi puuttumaan. Hänen kirjassaan sieltä vuodesta 2000 katsottiin sitten taaksepäin ongelmien aikaan vuoteen 1887. Tässäkin ajattelussa siis oli se periaate, että kultainen aika on siis edessäpäin. Se oli silloin 130 vuoden päässä ja eikä edes kovin kaukanakaan edessäpäin. William Morris, kuollut 1896, on eräs merkittävä utopiakirjailija. Hänen kirjansa on käännetty huomispäivän uutisia nimellä vuonna 2008 myös suomeksi. Hän kuvaa siis ikään kuin sieltä 1800-luvun lopulta 2000-luvun alun Lontoota ja ekologista sosialismia. Hänen teoriassaan toteutuu siis vallankumouksen jälkeen, ei nyt varmaan mikään verisen vallankumouksen, mutta jonkinlaisten kumouksen jälkeen kuitenkin toteutuu monikeskeinen kyläyhteisö, jossa tehdään työtä sorron loputtua vapaaehtoisesti ja yhteisöllisen kunnioituksen hengessä. Sen verran siis kumousta kuitenkin, että on parannuttu kapitalismin sairaudesta. Eli tässäkin näitä utopian ajatteluja on kylä, jolla siis kaupungissa ollaan kylässä, tehdään töitä vapaaehtoisesti, mikäpä sen hienompaa. Vaikkei kellonaikoja nyt määriteltäisikään, niin sitten on tämä yhteisöllisyys, yhteisöllisen kunnioituksen henki. Eli juuri tätä kadotetun paratiisin tavoittelua, mitä kirjaimellisimme. Colin Ward kuoli vasta kymmenkunta vuotta sitten kirjassa Human Space, States One, Utopia. Hän ottaa vähän toisenlaisen näkökulman ja esittää ajatuksia ideaalisista paikoista, utopioista siinä mielessä. Ihmiset eivät halua noihin hyviin paikkoihin hallittaviksi, vaan hallitsijoiksi. Ja eräs tämmöinen hyvin konkreettinen utopian toteutuminen ikään kuin tilan kautta, niin oli hänen ajattelussaan se, että
lännen valloittajat, siis amerikkalaiset lännen valloittajat haaveilivat utooppisen hyvästä paikasta. Eli siinä on tietysti yksi utopian toteuttaminen, joka on niitä harvoja utopioita, tämä amerikkalainen unelma, joka monessakin mielessä sitten on historiassa ihan oikeasti toteutunutkin. Huckleberry Finn Mark Twainin kertomuksessa oli utopian etsijä, hän etsi priorisoimansa elämäntapaa. Hän pyrki siihen vastoin muiden ihmisten pakottavaa asennetta. Ja tällainen supercity, voi olla supercity-niminen utopia, uusi Jerusalem tai Platonin kirjoitusten kaupunki. Kaupungin ja maaseudun vaihtelu ja ristiriita on klassinen asetelma tässä utopian tavoittelussa. Ja usein maaseutu köyhtyy, kaupungit kasvavat yhteen entistä suuremmiksi kaupungeiksi. No, jos joku pitää sitä kuten hyvänä utopiana, niin sitähän me olemme nähneet nyt sitten yltäkylli viime vuosikymmeninä. Ja tässä koronan ajassa saattaa taas olla monellakin mielessä maaseutuja, miten sieltä voisi etäisesti tehdä ihan itsensä kanssa työtä yhteisöllisessä hengessä ja vapaasti. Että tämä korona-aikakin varmaan nyt sitten lisää tällaista utopian hengessä tapahtuvaa, itse asiassa kenties ihan hyvää, kenties jopa pysyvääkin muutosta vastoin niitä trendejä, joita maailmassa muuten on. Kaupungistuminenhän on tällainen must be, sen täytyy tapahtua. Ajattelutapa, onko niin, siitä voi olla tietysti monta eri mieltä. Sitten päästään vähän lähemmäksi itseämme suomalaisia utopioita. Teuvo Peltoniemi on tässä kohdassa pakko mainita. Hän on kirjoittanut kirjan kohti parempaa maailmaa, suomalaisten ihannesiirtokunnat 1700-luvulta nykypäivään, kirjan vuodelta 1985. Olen hänen kanssaan ollut yhteyksissä, lähettänyt myöskin oman kirjani hänelle, ja ainakin ennen tätä koronaa hänellä oli tekeillä uusinta painos kirjastansa, missä määrin hän nyt on sitten pystynyt menemään näihin aikaisemmin tutkimiinsa tai ehkä uusiin paikkoihin. Se on mulle nyt tietämätöntä, mutta saattaa olla, että työ on sitten vähän viivästynyt. Hän antaa aika karun kuvan suomalaisista konkreettisista utopiayhteisöistä. Niitä tavoiteltiin ja epäonnistuttiin. Ja hän etsi näitä syitä suomalaisen mielenmaiseman pohjalta. Teuvon mainio kirja käy läpi kohteita lähes 20, jossa hän koko lailla, ellei kaikissa, niin kuitenkin monissa on käynyt paikalla sen mukaan, kun tuolla 78-luvulla vielä olivat ainakin rippeinä jäljellä. Hän kertoo suomalaisten konkreettisista pyrkimyksistä täydellisyyteen tai ainakin parempaan ja eri puolilla maailmaa. Se ei tietenkään ollut Suomessa mahdollista. Ryhmät olivat 20 aina 1000 asti. Niitä oli Australian myöten eri puolilla maailmaa. Oli Neuvosto-Karjalan alueella Karjala-kuumetta. Nämä uskonnot ja eri ideologiat täällä usein mainitaan. Tulee samanlaisia. August Nordenskjöldillä oli mukana svedenborilainen uskonnäkemys. Edustuksellinen demokratia, mutta ei yksityistä voittoa ja hallitsemisen halua. Amurinmaan suomalainen ihanneyhteisö rakentui kommunismin periaatteelle. Ja sitten Kalevan kansanjohtaja taas oli Matti Kurikka, joka yritti Australiassa toteuttaa idealistisen sosialismin ja teosofian aatteita ja ideoita. Eli aina tämä oikeudenmukainen yhteiskunta, työn tekeminen, omasta halusta ja myönteisesti yhteisöllisyys. Ne toistuvat täällä sitten näitä erityisiä kristinuskosta poikkeavia uskonnollisia oppia esiintyy jonkun verran, esiintyy sitten ihan marksilaisuutta ja ikään kuin ei-uskontoa ollenkaan asetelmaa. Ja kyllä toki myöskin kristillisiä näkemyksiä, ajatuksia. Raittiusaate oli usein tuon ajan hankkeessa myöskin mukana, niin täällä Suomessakin se oli iso asia ja kysymys. Mainittakoon tämä Kurikka edelleenkin, hän epäonnistumisen jälkeen jatkoi sitten matkaa Kanadaan, jossa hän rakensi tämmöisen paikan kuin Sointula ilman kirkkoa, hyväksyi kuitenkin raittiusaanteen ja miesten ja naisten tasa-arvoisuuden. Ja sitten tämä tavallinen tarina, Sointulassa talousasiat olivat rempallaan ristiriitoja aatteissa kysymyksissä, muun muassa teosofian ja marksilaisuuden välillä. Eli näissä ihan kaavan mukaan mentiin. Amerikan suomalaisten Karjala-kuume työn tasavallassa
Siinä oli utopia mukana, vaikka haluttiin korostaa työtä alueen hyväksi. Usko sosialismiin oli vahvaa, mutta kaikki vaihtui. Sitähän tuli Amerikasta tuonne Suomi-Itä-rajan toiselle puolelle. Osa pääsi sieltä takaisin. Usein mentiin takaisin Amerikkaan. Ihan yhteiskuntaa ei saatu tavoitettua, mutta valitettavasti ilmeisesti koko määrä ihmisiä myöskin jäi sinne ja koki sitten myöskin ne todella vaikeat ajat siellä 20-30-luvulla. Ei varmaan likikaan kaikki siitä vaiheesta hengissä selvinnyt. Eli kun tässä kävimme näitä ikään pieniä utopioita läpi, niin teen tässä lyhyen tämmöisen väliarvion. Eri utopioissa tietysti eri asioita noista 7 listasta on huomioitu. Usein toivotaan, että olisi hedelmällinen ja hyvä, helppoutuinen maa, olisi paremmat naapurit, paikka ja turvallisuus, tärkeitä, yltäkylläinen elämä. No, keinoja sitten ei kauhean paljon tietysti ollut, kun Suomesta lähtee etelämmäksi, niin aina tietysti tulee helpommin lämmin ja hyvä olla siinä mielessä, mutta ei se maaperä useinkaan heidän haltuunsa saaduilla paikoilla, kun ne olivat toisten, oltiin kuitenkin muiden ihmisten lähellä, eli niitä huonompia paikkoja yleensä sitten kuitenkin vaan saatiin. Eli tämä aineiset resurssit, kriteeri 1 luettelossa, niin ja sitten 2, eli ulkopolitiikka tai ulkosuhteen, ne olivat hyvin keskeisiä kyllä siellä. Haluttiin oikeudenmukaisempaa taloutta, oltiin varsin vilpittömiä asiassa, ja sitten tämä yksilömoraali, se ei aina ollut sillä tavalla keskeinen, kun se kristillisen seurakunnan kirkon piirissä on. Toisaalta oletettiin, että tavat olisivat hyvät, käyttäydyttiin asiallisesti, mutta se ei ollut semmoinen ikään kuin pää kiinni kohta. Sitten kun mennään näitä instituutioita miettimään, niin usein tavoiteltiin vallankäytön minimointia. Mieluummin tehtiin vapaaehtoisesti ilman instituutioita ja määräyksiä. Eli kyllä nämä utopia-ajattelun analyysissä tarvittavat 7 kriteeri sieltä aina löytyvät. Ja sitten nämä 2 suurempaa kysymys, haluttiinko jonkinlaista pelastusta, no ei varmaan sillä tavalla kuin kristinuskon piirissä ajattelemme, mutta haluttiin tietysti parempaa elämää kuin mitä se täällä Suomessa sitten oli. Eli vähän kovin ehkä tämmöinen latteakin käsitys sitten näistä elämän suurista päämääristä oli tässä mukana, mutta kaiken aikaa parempaa kohti ikään tavoite. Sitten menemme katsomaan hieman suuria ideologioita ja uskontoja, mitä sieltä sitten löytyy. Se on sitten jo isompi kysymys. Tarkoitan tässä yhteydessä suurilla utopioilla isompien kansanjoukkojen ajattelua, joissakin valtioissa näkyvää ajattelua, ikään kuin valtioideologiana tai semmoisena puolivaltioideologiana kuitenkin uskontojen ja muidenkin tulevaisuuden kuvia. Ja kun lähdemme sitten heti suoraan asiaan, niin kyllähän tätä utopia-ajattelua löytyy nykyajan hengestä. Valistus siis tuo 1600-luvulta syntynyt ajattelutapa, joka ei alun perin mitenkään sinänsä ollut kristinuskon vastaan. Siellä oli paljon kristittyjä myöskin mukana tieteen kehittämisessä ja monessa muussa asiassa. Sehän sai sitten radikaalimpia muotojansa ja sivistyneempiä muotojansa myöhemmin. Ja tietysti Ranskan suuri vallankumous oli siitä sitten eräänlainen kulminaatiopiste tässä myöskin sitten pikkuhiljaa kirkon vastaisuudessa ja tämän kaltaisessa radikalismissa. Mutta valistus, sen ajatushan on tietysti perimmältään, eläkäämme tiedon varassa. Jos tiedon varassa sitten pystytään elämään, niin kaikki sitten lutviutuu, niin kuin savolaisittain voitaisiin asiaa ilmaista. Taloudellinen liberalismi, sekin on eräältä osiltansa eräänlainen utopia. Siinä ajatus, että kun vapaa-yrittelijäisyys saa toteutua, niin syntyy paras mahdollinen hyvinvointi. Vapaa-yrittelijäisyys on taloudellisen liberalismin se momentti, se 7. kriteeri. Sen avulla sitä kaikkea hyvää sitten syntyy. Ei ihan hetkellisesti hetkessä, mutta vähitellen se sieltä sitten kuoriutuu esiin. Mutta ennen kuin jatketaan noista ja muista, niin on pakko katsoa marksilaisuutta, koska marksilaisuus, sitä on tietysti niin tavattoman monimuotoista, mutta ymmärrätte varmaan, kun puhun marksilaisuudesta nyt
vähän niin kuin yhdelläkin käsitteellä sieltä löytyy suorastaan äärimmäistä utopia-ajattelua ja sitten tämmöisiä vähän pehmeämpiä utopioita myöskin. Puhutaan varhaisimmista utopiasosialisteista. Niitähän eivät siis kunnon marxilaiset, jos näin voi sanoa, kunnon teoriamarxilaiset sitten hyväksyneet oikein opin piireen, mutta sanotaankin heistä, että he olivat utopiasosialisteja tai varhaissosialisteja. Henry Saint-Simon kuoli 1825, Charles Fourier 1837, että vähän pidempään vaikuttanut, pidempään elänyt ja hyvin paljon vaikutteita jälkeen se jättänyt Robert Owen, joka eli siis 1772 ja aina 1858 asti. Näille kaikille oli tärkeää pienyhteisöt, sosialismi ja yhdenvertaisuus, eli jälleen täysi pakkaus utopian tarveaineita. Owen oli siis utopisti, hän uskoi, että ihminen käyttäytyminen johtui hänen elämänsä olosuhteista. Huonot asiat tai niin sanotusti paha voitiin poistaa korjaamalla näitä olosuhteista. Owenin mukaan ainoa oikea arvonmitta oli työ ja hän loikin järjestelmiä siellä omilla vaikutusalueillansa. Siinä hän oli hyvin ahkera ja aina epäonnistumisten jälkeen loi siellä uutta systeemiä ja asujaimistoja ja niin edelleen. Hän loi siis järjestelmiä, joissa setelit, se oli siis hyvin tavanomainen asia, ei ollut vain keskuspankit, jotka niitä julkaisivat, niitä oli sitten pienimuotoisempiakin setelijulkaisijoita, vähän niin kuin privaatisti omiluvin. Setelit perustuivat hänelle siis tehtyihin tuntimääriin. Ei nyt mikään huono ajatus varmaankaan. Tulevissa yhdyskunnissa väki jaettaisiin siis lähinnä iän perusteella 8 luokkaan. Ja Oveni mukaan yksityisomaisuus aiheutti ylellisyyttä ja kurjuutta, sotia, oikeudenkäyntejä ja puutteita terveydenhoidossa ja kansanopetuksessa. No, tämän kaltaista puhettahan me kuulemme vielä tänäkin päivänä politiikan piirissä. Vain työstä olisi lupa saada tuloa ja todettakoon Ovenin kunniaksi, että avioliitosta hänellä oli hyvinkin ihanteellisia ajatuksia ja periaatteita. Hän ei ollut nykymoderni ajattelija ollenkaan suhteessaan avioliittoon ja puolisoon. Itse marxilaisuuden, joihin siis nämä esisosialistit eivät nyt oikein mahdu, Marxin keskeiset teesit olivat seuraavat. Yhteiskuntaluokat ovat historiallisia ja vaihtuvia. Toiseksi vain vallankumouksella, eli proletariaatin diktatuurin kautta voidaan voittaa kapitalistinen yhteiskunta ja kolmanneksi sitten proletariaatin diktatuuri avaa tien luokattomaan yhteiskuntaan. Ja tämä luokaton yhteiskuntahan on se suuri onnistumisen, että me sanoisin jopa pelastautumisen paikka, joka koko marxilaisuuden ydin käytännössä ja tällaisena ihmisten eteen luotuna haavekuvana on ollut nyt jo. Ehtipä olla 100-vuotismittaisesti tai vähän ylitsekin, niin kuin tiedämme historiasta. Marxille ja Engelsille, eli näille marxilaisuuden suurille miehille nimille, nämä Saint-Simon, Fourier ja Owen olivat toisaalta arvostettavia esisosialisteja, mutta sitten kuitenkin utopistia, joiden fantasiat, ajatteluideat tuli torjua. He arvioivat siis, että näillä esisosialisteilla ja on todettavissa, että siellä yhdistyi arkkainen pienyhteisöllisyys ja moderni universalismi. Mutta ei oikein sinne teorian realismin puolelle heitä kelpuutettu. Jokaiselta kykyjensä mukaan ja jokaiselle tarpeittensa mukaan tässä onnellisen sosialismin tulevaisuus, joka häämötti horisontissa ja taitaa se siellä vieläkin olla sinne horisonttiin jäänyt, ei tullut tähän hetkeen. Horisontti aina siirtyy, kun kävelemme sitä horisonttia kohti. Ja voi sanoa, että tämä marxilainen utopia on ehkä eräs pisimmälle menevä historiallisista, sanoisinko tämmöisistä maallisista ja poliittisen historian profaaneista utopioista. Pelastus marxilaisuudessa, sitä voidaan näilläkin sanoa Goethen ohjelman arvostelusta, joka on tärkeä teos marxilaisuudessa, voidaan sieltä lainata tähän tapaan. Kapitalistisen ja kommunistisen yhteiskunnan välillä on siirtymäkausi, jolloin edellinen muutetaan vallankumouksen kautta jälkimmäiseksi. Vastaavasti tulee olemaan myös poliittinen siirtymäkausi, jolloin valtio ei voi olla mitään muuta kuin proletariaatin vallankumouksellista diktatuuria.
ja näillähän sitä on sitten yritetty mennä. Ja vielä kommunistisen yhteiskunnan korkeammassa vaiheessa sen jälkeen, kun on tehty loppu yksilön orjuuttavasta alistamisesta, työnjakoon ja samalla myös henkisen ja ruumiillisen työn vastakohtaisuudesta, kun työ ei ole enää vain toimeentulokeino, vaan siitä on tullut ensimmäinen elämäntarve, sen jälkeen kun rinnan yksilöiden kaikinpuolisen kehityksen kanssa ovat kasvaneet myös tuotantovoimat ja kun yhteiskunnallisen rikkauden kaikki lähteet pulppuavat täydellä voimallaan, vasta silloin voidaan astua lopullisesti ahtaan porvarillisen oikeuspiirin ulkopuolelle ja yhteiskunta voi kirjoittaa lippuunsa jokainen kykynsä mukaan, jokaiselle tarpeettensa mukaan. Niin kuin ymmärrätte, minä en ole tätä kirjoittanut, olen tämän vaan lainannut, pahoittelen vaikeita sanamuotoja, nehän tulevat Hegelin dialektisesta filosofiasta, joka oli siis, ei ollut se marksilainen, mutta antoi vaikutteita 1800-luvulle hyvin erilaisille opeille, ja sitten tulee tietysti ehkä vähän tästä saksan kielen rikkaudesta ja perusteellisuudesta, mutta vähintäänkin vaikeaselkoisia ja hyvin tyypillisiä marksilaisen teorian ajatus- ja sanakulkuja. Vallankumous sitten tapahtui onnettomassa Venäjän maassa, onnettomassa siinä mielessä, että se oli kaikkein vaikein maa lähteä siihen maailman aikaan korjaamaan tuotannon tasoltaan. Maatalous oli tärkein ammatti. Lenin ja Stalin toimivat sekä taitavasti että häikäilemättömästi. Ensin sitoivat työläiset ja talonpojat vallankumouksen edistämiseen ja sitten tuhosivat molemmat, ei tietysti ihan kaikkea, mutta kuitenkin hirmuisen uhrin joutuivat antamaan. Ja kritisoijat ovat sitten nykypäivässä taaksepäin todenneet, että lopulta vallassa oli nomenklatuura, marksilaisen työväenluokan poliittinen johto. Kaikuja marksilaisuudesta on edelleenkin olemassa. Sitä on yritetty myöskin ikään kuin uudelleen elvyttää 1970-luvun jälkeenkin ja 1990-luvun taitteen jälkeen. Osa korostaa vanhan ajattelun ihanteellisia piirteitä, jotka eroavat valtioparaatin tuottamasta kommunismista, ja halutaan sitten pitää eroa myöskin länsimaisen sosialistisen version ihanteista, joka lähentelee kapitalistisen hyvinvointivaltion ideaa. Se pitää erottaa neuvostomarksilaisuudesta ja sitten myöskin maoismista. Mutta kaiken kaikkiaan nämä materialistiset näkökulmat, valtakysymykset ja muut, jotka marksilaisuudessa ovat tärkeitä, ovat tavattoman paljon vaikuttaneet länsimaissa, kaikissakin oppijärjestelmissä. Ehkä jotkut, jotka olette paremmin näihin tutustuneet, niin varmaan kaikuja näkyy sitten jopa teologiankin laitamilla. Kokemuksia ja pohdiskeluja voidaan todeta, että marksilaisuuden kehitysmahdollisuudet tuhottiin proletariaatin diktatuurissa. Meille suomalaisille on helppo tätä asiaa lähestyä. Inkerin kirkon rakenteiden ja jäsenten historiassa aivan oikeita, järkyttäviä asioita ja ihmeellistä Jumalan apua myöskin, miten sieltä sitten kuitenkin noustiin. Ja teoreetikot kysyvät myöskin, että miten se suunnitelmatalous sitten mahtaisikaan olla, olisiko se mahdollista tai mahdotonta, kun meillä nyt on sitten supertietokoneet ja tietoverkot. Antaako se mahdollisuuden, ovatko ne jopa uhka, joka on verrannollinen tällaiseen pakkosuunnitelman talouteen. Tämä kaikki rinnalla kulkee myöskin anarkismin tie vaihtoehto. Se on eräänlainen vapauden tie vaihtoehto marksilaisuudelle, kaikelle maalliselle, poliittiselle ja uskonnolliselle ohjaukselle. Omalaatuinen tie utopia, jossa korostuu vapaus instituutioista. Eli kun marksilaisuus meni väkevästi instituutioiden kautta ja sitten karille, eikä se ilman instituutioita toteutua ilon ja onnen aika koskaan sitten toteutunut, niin sitten anarkismissa lähdetään taas ilman instituutioita tälle mielenkiintoiselle ja vaaralliselle retkelle. Ja ehkä tuo nimi tältä sektorilta tosin kovin maltillisessa muodossa näillä markkinoilla on Leo Tolstoi varmasti. Useimmille tämän kuulijoille tuttu nimi. Anarkismin nimiä, sieltä löytyy 1800-luvulta Proudhon, Stirner, Bakunin ja Kropotkin. Marksilaisuus piti heitä kaikkia täysin utopisteina, koska heillä oli ajatus siitä, että voitaisiin siirtyä porvarillisesta valtiosta suoraan valtiottomaan yhteisöön. Eli porvarillisesta valtiosta
marxilaisuuden utopian mukaan päästiin valtiottoman yhteisön on onnen aikaan vai sitten tämän työväenluokan diktatuurin kautta. Ja sinnehän se sitten taisi kone johonkin suohon sitten uupuakin tällä matkalla. Näin kai voi nyt jo sanoa. 70-luvulla, kun itse opiskelin Tampereen yliopistossa vuodessa 71, niin ehkä en olisi ihan tällä lailla rohjennut ääneen sanoa. Valtioideologian utopioita, ne ovat myöskin mielenkiintoisia. Voidaan katsoa vähän ajatuksia Venäjästä hyvin pintapuolisesti. Vähän miettiä Mahatma Gandhin suuri intialaisen ajatuksia. Ja voitaisiin tietysti katsoa utopioita kurinalaisista, kiinalaisista ja maaloisista teorioista, mutta ne eivät nyt tähän mahdu, en ole niihin paneutunut. Mutta joku ajatus amerikkalaisesta unelmasta ja America First ajattelun keskeisistä elementeistä. Venäjän idea utopia missio tässä lainailen nyt aika rohkeasti Krister Pursiaista. Hän muistuttaa siitä, että 1800-luvun alkupuolella muotoutuu tämmöinen selväkin rajalinja. Se oli varmaan olemassa pikkuhiljaa ja aikaisemminkin, mutta oli rajalinja niin sanotun sabatnikkilaisuuden ja slavofiilisyyden välillä. Tämä sabatnikkilaisuus, vähän vaikea sana, viittaa länteen. Siinä on kyse lännen kiinniottamisesta, jopa sen kehityksen yrittämisestä. Tässä tietysti tulee mieleen koulun historian opetus ja Pietari Suuri. Slavofiilisyys taas tarkoitti ja tarkoittaa venäläisyyden ja Venäjän erilaisuuden korostamista. Ursiainen muistuttaa, että kansalaisyhteiskunnan elämät sellaisena kuin me täällä lännessä ne tunnemme ja arvot syntyivät Euroopassa jo 1200-luvulla yksilöllisen turvallisuuden vaatimuksen ja yksityisomaisuuden oikeuden vaatimisen myötä. Tätä kehitystä ei ole tapahtunut Euroopan ja sen sukulaisalueiden ulkopuolella. Ne, jotka ovat tutkineet tällaisia kulttuurien rajoja, ovat todenneet, että lännen ja tietyn sorttisen sitten slaavilaisuuteen ja itään liittyvän maailman kuvan raja, se kulkee itse asiassa historiallisesti siellä Ukrainan valtion keskellä tai lävitse, että ei tietysti tarvitse ihmetellä näitä asetelmia, joita meillä nyt sitten viimeisen 10 vuoden aikana on ollut, kun maailmankuvat ovat erilaisia, niin sitten ajattelutavat ja ehkä vähän teotkin ovat sitten erilaisia. Pursiainen vetää yhteen ja vähän itsekin vedän yhteen, mikä oli keskeisin syy venäläisen sielunmaailman epäonnistumisessa. Eräs näköala siihen on se, että luotettiin enemmän instituutioihin, eli toisiin ihmisiin, tai jättäydyttiin niiden varaan, kuin että olisi luotettu omaan tekemiseen. Ainakin nyt eräs näkökulma, joka jollakin tavalla selittää, miksi Venäjän idea ei ole sitten kaikessa kantanut niin hienoihin suorituksiin, kuin varmaan sen ajatuksen ajattelijat ovat toimineet. Mahatma Gandhi, joka siis kuoli 1948 Intiassa, hän oli väkivallattoman vastarinnan, niin sanottu Satyagraharan, vaikea sana tuokin, ideologian kannattaja, se eräänlainen valtiollisen järjestelmän utopia, ja sen myötä muotoutui olennainen osa Intian valtion perustamisen aatetta. Sehän oli siis Englannin Iso-Britannian vallankäytön alla siihen asti, kun ne sieltä sitten päästiin itsenäistymään. Gandhi ja tämä väkivallaton vastarinta oli tämä Satyagrahara juuri. Siinä olennainen osa Gandhin ihan yhteiskunta perustuisi väkivallattomuuteen, tasa-arvoon, kehitykseen ja itsenäisyyteen. Gandhin ajattelussa pienyhteisöt olisivat itsenäisiä niin tuotannollisesti kuin poliittisestikin, jälleenkin ihan perinteistä utopiakamaa, kenenkään painostus ei pystyisi niitä määräämään. Hän myöntää, että taloudellinen tasa-arvo ei toteutuisi äkkiä eikä kertarysäyksellä, vaan siihen siirryttäisiin lähinnä rikkaiden vapaaehtoisesti omaksumien uusien ihanteiden myötä. Ja tässä tietysti täytyy sanoa, että olisikohan tässä nyt jo pikkasen sitten ihanteitakin mukana. Oikea demokratia toteutuisi alhaalta käsin jokaisen omavaraisen kylän voimalla. Tämähän on oikeastaan ainoa kestävä tie demokratian ja asioiden itse hoitamisen tiellään. Tai aivan oikeaan osunut ajattelu. Ei ylhäältä päin, vaan alhaalta päin arvot omaksui.
Hindulaisuus oli taustalla. Monet uskonnot vaikuttivat kyllä kansiin. Tärkeä oli henkinen kehitys kohti totuutta. Kansin mukaan yhtä ihmistä vahingoittava teko ei ollut oikein, vaikka se auttaisi sataa muuta henkilöä. Tuossa ajattelussa länsimaista ei ollut hyvinvoinnin ihanteen antajaksi, sillä niissä yksilöiden tarpeiden tyydyttäminen sai lisää tilaa, samoin kuin mukavuuden tavoittelu. Ja myös suurteollisuus oli omia hävittämään yksilön valinnan vapautta kaikessa, siis realismissa ja totuudenmukaisuudessa, myöskin koko joukko tätä utopian arsenaalia, mieluummin pienessä ja paikallisesti kuin suuressa ja toisten valvomana. Että aina nämä utopian elementit tästä ajatuksesta sieltä taustalta löytyy. Amerikkalainen uudemman asento on varmaan viimeisten vuosien aikana meillä tavalla tai toisella sanoina tai toisina ollut ikään kuin agendalla tietoisuudessa. Sen tekee monista poliittisista unelmista eroavaksi, ainakin minun mielestäni sen, että idea on tietty määrän asti pystytty toteuttamaan käytännössä amerikkalaista unelmaa, vaikka se on ollut tätä nimeä ikään kuin kantanut mukana sieltä alkuajosta, mutta sitä on toteutettu. Mahdollistivat poikkeuksellinen taloudellinen ja luonnonvarojen tilanne ja tarjonta. Ajatellaan, mentiin sinne preerioille, kohti läntä kalliovuorille, kultaa löydettiin ja niin edelleen. Harvinainen tilanne koko maailman historiassa. Poikkeuksellinen asetelma turvallisuuspolitiikassa, jos on tunaramme kaksoistornien katastrofin, niin harvoin se vihollinen on siellä alueella paikallisesti ollut. Tietysti taas kyberhyökkäykset ovat tänään sitten uusi kysymys. Varsin yhtenäiset kristillisperäiset arvot, emme nyt puhu enää 1900-luvusta ja toisesta puoliskosta niinkään, mutta 300-200 vuoden jaksolla kuitenkin. Yhteisen tekemisen korostaminen suhteessa valtioon ja sen instituutioihin ja tieteellisen kehityksen uusien mahdollisuuksien hyödyntäminen. Tässä jotakin amerikkalaisesta unelmasta. Amerikassa eräs osa maailmankuvaa, postmillennialistinen tulevaisuuskuva, sehän tarkoittaa siis sitä, että hyvä toteutuu ensin, mennään kohti hyvää ja sen jälkeen Kristus palaa. Se on tämä postmillennialistinen tulevaisuuskuva. Ensin saadaan aikaan hyviä asioita. Se oletti Kristuksen palaavan, kun kirkko oli valloittanut ja kristillistänyt maailman. Tätäkin ajattelua siis Amerikassa on toki ollut, toki siis muuallakin. Puritaanien liittoajattelun mukaan Jumala rankaisisi miljoonallistisen tehtävän ja teokraattisen hallintamallin kerran hyväksynyttä, mutta siitä lipsunutta kanssa. Ja tämä siis puritaaninen liittoajattelu, se on ollut hyvin tärkeä asia amerikkalaisessa kristillisyydessä. Tämä tehtävä, mikä amerikkalaisille on sinne annettu ja niin edelleen. Kyllähän nämä asetelmat ikään kuin tässä viimeisen vuoden aikana pinnalla olevassa keskustelussa on aika helpostikin löydettävissä. Onko siinä enää sitä alkuperäistä hehkua? Se on sitten toinen kysymys ja alkuperäistä myönteisyyttä. Niin siinäpä sitten onkin ihan eri kysymyksen paikka. John Winthrop oli siellä näitä alkuaikojen asutusten johtajia, jossa suosittiin ensimmäinen kuvernööri ja kalvinistispohjaisen konkratio, kongregationalistikirkon pappi, kovin vaikeita sanoja, kun ei meillä näitä Suomessa ole. Hän totesi aikanaan siellä historiassa, muistakaamme siis, että olemme kuin kaupunki vuoren päällä ja kaikkien ihmisten silmät meitä tarkkaavat. Siinä on siis viittaus aikakirjojen kehotukseen, siis Israelin kansan historiaan. Näillä sanoilla on ollut hyvin suuri merkitys tässä Amerikan unelmassa, amerikkalaisessa ajattelussa. Taustallahan Amerikan valloittamiseen olivat siis puritaanien sinne tulon kohdalla eurooppalaisiin protestanttisiin ja reformointiin kristittyjen kohdistetut painostustoimet. Ja kun perustajaisät siis siirtyivät Mannermaalta täältä Euroopasta Amerikkaan, oli aatteellinen pohja varsin selkeä kirkon ja valtion ohjaaman uskonnollisuuden asemasta. Yksilö- ja seurakuntakeskeinen kristillinen uskaus olivat tärkeä. Tällainen on kovin yksinkertaista, mutta kuitenkin sanoa, että pelastettiin uskonto valtiolta. Tämä kysymyksen asettelu on Amerikassa akuutti ollut alusta asti. Se on päinvastainen asia kuin esimerkiksi Ranskassa, jossa ajattelu on ollut se, että on pelastettu valtio uskonnolta.
näin nämä asiat ovat sitten vähän käänteisiä peilissä, vaikka sitten käytännön kysymyksiä, että asettelussa saattaa tulla sitten samojakin kysymyksiä. American Dream, amerikkalainen unelma, se näkyy jo Yhdysvaltain itsenäisyysjulistuksessa. Kaikki ihmiset on luotu tasa-arvoisiksi ja heidän luojansa on heille antanut tiettyjä rikkomattomia oikeuksia. Näihin oikeuksiin kuuluvat elämä, vapaus ja pyrkimys onneen, niin englanniksi sanotaan life, liberty and the pursuit of happiness. Muutosta tilanteessa on tietysti tapahtunut. Markku Ruotsila, joka on viime vuosina paljonkin ollut julkisuudessa, joka on kirjoittanut monia merkittäviä kirjoja näistä kysymyksistä, hyvin eri kanteista ja hyvin tosiasioista kaihtamatta, hyvin kaikki tosiasiat esille tuoden, niin jo 1800-luvun kansalaissodan jälkeen alkoi Yhdysvalloissa prosessi, joka muutti alkuperäistä ihannetta ja ideaa. Maahan tuli väkeä eri puolilta ja 1900-luvun vaihteessa suuret teollisuusyritykset ja finanssilaitokset ottivat valtaa. Ajatus merkittävän valtiovallan toiminnan oikeutuksesta alkoi saada tilaa. Eli alkuperäistä ihannetta, että me täällä pienissä yksiköissä yksimielisen aatteellisen ilmapiirin vallitessa näitä asioita hoidamme, niin maailman suuret tapahtumat sitten alkoivat sitä kuvaa tietysti käytännössä muuttaa. Churchill on arvioinut, että sana America First tuli julkiseen käyttöön hieman amerikkalaista unelmaa myöhemmin. Sen keskeinen ilmenemismuoto on ollut muun muassa tiukka isolationalismi, eli ajatus eristäytymisestä ensin ensimmäisestä maailmansodasta ja sitten toisesta maailmansodasta. Kun olemme seuranneet Amerikan suurta merkitystä eräänlaisena maailman poliisina, niin kuin Rojataan sanoa, niin tämä ei ollut mitenkään todellisuutta ensimmäisen maailmansodan alkupuolella eikä toisenkaan maailmansodan alkupuolella. Sitten tapahtumien virta vaan johti siihen, että nämä tässä tultiin sitten toisenlaiseen asentoon. Amerikan puuttuminen asioihin, myöskin sotavoimien kautta tietysti muuttuneet asioita. Tähän sarjaan kuuluu myös kielteinen suhtautuminen maahanmuuttoon, joka näkyy tuolta vuodelta 1924. Silloin tehtiin ihan uusi lainsäädäntö, leikattiin maahanmuuttoon oikeutettujen määrää voimakkaasti. Säädettiin tiukoista kiintiöistä ja silloin ne suhteutettiin oikeutukseen maahanmuuttoon niin, että taustalla olivat vuonna 1890 maassa olleiden lähinnä etnispohjaisesti laskettujen ryhmien koot. Eli 1924 jälkeen ikään kuin sisääntulo rajautui sitten kvootteihin 1890-asetelman pohjalta. Ja tässä Amerikan ensinäyttelyssä on rajuimmillaan ollut esillä ajatus valkoisen vallan ylläpitämisestä jopa Ku Klux Klanin ajatusten mukaan. Tietysti ääriilmiötä sinänsä nämä. Amerikka ei ole joutunut käymään läpi uskonnollisen ja tieteellisen maailmankuvan kriisiä samassa vuodessa kuin Eurooppa 1500-1600-luvulla ja siis sen jälkeenkin. Se pystyy jo paremminkin ottamaan uskonnon vastaan uskontona ja tieteen saavutuksena, eli tämmöinen valistuksen ja uskonvälinen ristiriita ei tietysti 1900-2000-luku on just eri asia, mutta se ei sillä tavalla vaikeuttanut amerikkalaista elämää, kun se on ollut meille hyvinkin vaikea kysymys. Kaiken kaikkiaan yksilömoraalin korostus ja uskonnollisen ulottuvuuden toteuttaminen ovat olleet ainutlaatuisen vahvoja. On voitu puhua jopa monipuolisen ja monimuotoisen kristillisen näkemyksen ylivallassa kulttuurissa. Vaikkakin sitten vähintäänkin 1960-luvulta asti on sen lähtö lisääntyvästi murtuvan ja uskontojen sisällöt ja tunnustuskuntien sisällöt ovat varmastikin hyvinkin moninaisia, lisääntyvässä määrin moninaisia. Sisäinen ero amerikkalaisessa keskustelussa näkyy ilmaisuja unelmasta ja suuruudesta toteamukseen. Liittyy erilaisia sisältöjä, luonnonvarat on tarkoitettu käyttöön, viholliset pois rajoilta, paluu konservatiivisiin arvoihin, yrittiläisyys keskeiseksi voimaksi, Washingtonin valtakuriin, amerikkalaisen osaamisen valta-asema on säilytettävä. Eli ikään kuin tässä on näitä 7 kriteerin
alueella tällaisia korostuksia, joista sitten viimeiset 4 vuotta presidentinvaaleihinkin liittyen, niin sitten toteutuneen vallanvaihdon myötä näihin on otettu kantaa hyvinkin kärjekkäästi ja vastakkaisesti. Ja varmaan kaikki eivät ole muuttuneet, vaikka nyt siellä myöskin valta on vaihtunut, niin eiväthän nämä kaikki asetelmat silti yhdessä yössä toiseen asiat on muut. Mutta hyvin perinteisiä kysymyksiä, jotka amerikkalaisessa miljöissä ovat enemmän todellisuutta kuin eurooppalaisessa miljöissä. Ja voidaan todeta, että Ruotsilan mainitsemat erot myöskin kristillisen oikeiston ja uskonnollisen vasemmiston kristillisyyden tulkinnassa, niin myöskin ne ovat ilmeisiä. Amerikka tänään voidaan todeta, että unelma kaikessa iänuudessa, jossa koko kansa olisi tämä asia toteuttamassa, mikä sen sisältö yksityiskohdassaan sitten olisikin, en mene siihen, mutta unelma on entistä kauempana. Ja voidaan entistä perustallimmin kysyä, miten sille käy voimakkaan polarisaation kansan kahtiojaon myötä. Sitten katsomme vähän vihreätä ajattelua ja tässä lähinnä siitä periaatteesta, että emme puhu jostakin tietystä poliittisesta liikkeestä, vaan koko luontokorosteisesta ajattelusta, vihreästä ajattelusta ja vähän puhutaan kurjuudestakin. Pentti Linkola on tietysti tässä eräänlainen äärimmäinen esimerkki, jo edes mennyt Pentti Linkola. Hänen ajattelunsa on omaperäinen kokoelma ajatuksia luonnosta, joka pelastuu kun ihmisen vaikutus jopa ihmisten lukumäärä rankasti ja radikaalisti supistuu. On mielenkiintoista, että hänen ajatuksensa näkyy perinteisen kansankirkollisuuden vahva kunnioitus ja sitten mennään toisessa laidassa hyvinkin radikaalien mielipiteisiin. Hän näkee enemmän tuolla varhaisina aikoina 70-luvulla optimismin pilkahduksia, enemmän siellä optimismin pilkahduksia kuin nykyvuosien asioissa ajattelussa, jota hän kutsuu vähän tällaiseksi mustaksi toivottomuudeksi. Vihreän ajattelun ei kuulu pelkästään tällainen pessimismi. Esimerkiksi Rutger Bregman päätyy muistuttamaan siitä, että 1800-luvun puolivälissä itsellisen saama tulo oli sama kuin se oli 600 vuotta aikaisemmin, eli siis 600 vuotta oli menty samalla tulolla, mutta tänään italialainen on 15 kertaa varakkaampi kuin vuonna 1880, ja koko globaali talous on 250 kertaa suurempi kuin ennen teollista vallankumousta. Ennen teollista vallankumousta siis lähes jokainen oli, ja kaikkialla oli köyhä, likainen ja sairas, ettei se enää suinkaan näin ole. Suomalainen vihreä liike, sieltä löytyy Pekka Nuortavaa, sieltä löytyy ympäristöjärjestyksen aikaa, puhutaan ekokatastrofista ja niin edelleen, 60-70-lukujen taitteista. Siellä on radikaalia liberalismia taustalla, siihen kuuluu edistysuskovastaisuus toisaalta, siis ainakin taloudessa edistysuskovastaisuus, vaihtoehdot, liiketoiminta, antimateriaalistiset arvot, patriarkaalisuus pitäisi. Ajateltiin pitää korvata sukupuolten todellisella tasa-arvolla ja vapaa-henkinen kasvu oli tietysti tärkeä. Subjektiviteetti eli yksilöllisyys oli tärkeämpi kuin rakenne- ja yhteiskuntakeskeisyys, mutta on mielenkiintoista, että vihreän liikkeen suomalaisiin juuri kuuluu myöskin se, että usko vasemmiston edistyksellisyyteen horjuu, eli siinä mielessä vihreät oli vasta liike vasemmistoradikalismille, joka vihreän liikkeen syntyaikoina tietysti oli vielä melko vahvassa asetelmassa Suomessa. Vihreän utopian perusajatukset voidaan tiivistää lyhyestikin maapallon luonnonvara tehtyvät. Maapallolla on liikaa ihmisiä ja ihminen uhka orgaaniselle ja elolliselle luonnolle. Ikään kuin vähän sitä radikaalimmasta päästä nämä utopian ajatukset. Ehkä tuo maapallon luonnonvarat ehtivät, tai ainakin ne ovat ristiriidassa talouden voimavarojen kanssa, on ikään kuin semmoinen perusajatus, ja sitten nämä muut ajatukset ovat sitten eräs tulkinta, ja sitten tulkinnat ovat vähän aarautuneetkin. Kritiikkiä tällaiselle radikaalille vihreälle ajattelulle voidaan osoittaa monenkinlaista. Luonnon jumalallistaminen voi olla hankala utopia niille, jotka ajattelevat toisella tavalla.
Vallan käyttökään ei varmaan jää huomaamatta silloin, kun yritetään löytää ratkaisuja ristiriitatilanteiden hoitamiseen. Jos mennään tähän syväekologiaan, siinä ihmiskeskeinen yhteiskuntajärjestys tulee radikaalisti muuttaa. Yksityinen omistus ja markkinatalous ovat tässä suhteessa suuria ongelmia. Ja kun sitten elätellään myös ajatuksia, vaikka uskonto ei ole tärkeä vihreässä ajattelussa, niin edetään kuitenkin ajatuksia maailman uskontojen yhdistämisestä, niin sellaisen opinlauseen noudattaminen sitten kansakuntien tai valtioiden toiminnassa, niin sehän merkitsisi suuria ongelmia niille, jotka ajattelevat missionäärisesti, eli lähtevät siitä, että haluamme oman uskomme tarjolle vaihtoehdoksi myöskin muille, niin se ei tietysti sovi tällaisen uskontojen yhdistämisen ajattelutapa. Itse vihreä liike sinänsä on ollut varsin hajanainenkin kriteeri yksi, eli toimiva luontosuhde. Se on ylivoimaisesti tärkein. Pitää olla luontoa, joka ei tuhoa. Pitää olla talous, joka ei tuhoa luontoa. Pitää olla talous, joka ei tuhoa luontoa. En pidä vihreää liikettä sellaisen utopian, joka pystyisi kaikki nämä 7 aluetta ratkaisemaan tai jolla edes olisi ohjelmaa, kaikki kohtiin ei ohjelmaa ollenkaankaan. Moninaisuus on ehkä vaikuttavampi voima todellisuudessa tällä hetkellä kuin yhden ratkaisun löytyminen. Se, miksi näemme vihreässä ajattelussa hyvinkin paljon radikalismia esimerkiksi yksilömoraalikysymyksissä, niin se liittyy aika lailla myöskin siihen, että liikkeen alkuaikoina sinne ikään kuin ovet olivat auki tulla sisälle erilaisten ajatusten kanssa, usein niiden ajatusten kanssa, joita ei sitten muissa perinteisimmissä porukoissa hyväksytty. Ja kun kerran sitten on tämmöinen moninaisuus hyväksytty, niin tuskinpa siitä helposti taaksepäin peruutetaan. Ekologian hyvin siis laajassa mielessä ymmärrettynä, ekologian uskonnollinen eetos nousee lankeamuksesta, kaikki on siis otettu irti luonnosta, huono juttu. Vähän niin kuin katumuksestakin, nyt on tiedostettava ongelmat ja kehitettävä tiedettä ja sitten muutoksen kautta syntyvästä uudesta ja oma maa siinä voisi olla sitten mallimaana ja muut maat sitten mukaan sama. Ja voidaan nyt vähän lainausmerkeissä todeta, että uskonnollinen poliento ei ole politiikasta hävinnyt, vaikka punaisen viivan matka-agitaattorit eivät tupakokouksia taida enää pitääkään. Kyllä tämä nyt vähän tällaisena lainausmerkeissä olleen toteamuksen. Sitten siirrymme vähän uusille alueille. Me olemme tässä nyt tunnin verran käyneet läpi asioita, mutta varmaan on syytä vielä näitä 3 suurta hieman katsoa. Juutalaisuus, kristinusko ja islam, suurta uskontoa. Islamin ja juutalaiskristillisen perinnön mukaan käsitys ilmoituksesta on hyvinkin erilainen islamin mukaan Korani on tullut yhtenä kokonaisuutena yhdessä historian vaiheessa. Juutalaiskristillinen ilmoitus taas korostaa historian tapahtumien ja ihmisten kautta annettujen Jumalan nimissä, Jumalan toimesta ihmiselle annettujen sanomien välittämistä. Aika periodi niiden välillä ja sisällä on satoja vuosia ja voi ihan positiivisessa mielessä sanoa, että historia testaa tätä ilmoitusta. Islam, se on enemmänkin, monessa kohtaa enemmän politiikkaa kuin uskontoa. Islamillahan on selvä utopia, kaikki kuulumme islamin alueeseen, tai pitäisi kuulla, että oikeastaan kuulumme. Jos lähdetään sitä, miten on hyvä tarkoitus ollut alun perin, tärkeä on umma, uskon ja elämän ja opin yhteisö, mutta toki islamissa sitten oikeasti on kilpailevia ryhmiä, jos tämä utopia ajattelun kannalta sitä asiaa mietimme, niin sitten shialaisuuden piirissä hyvin vaikuttava voima, varsinkin Iranissa vaikuttava voima, eli 12 shialaisuus. Siinähän piiloutunut maht, joka nyt tuolla 1000 vuotta sitten piiloutuu, niin hän tulee sitten aikanaan ratkaisemaan ongelmia. Ajatus nousi aikanaan siitä, kun sunnien ja shiojen välillä tietysti oltiin eri mieltä ja tietysti uskontoon, heillä islamiin liittyy ajatus siitä, että asioiden pitäisi mennä parempaan suuntaan, niin oikeastaan voi pitää jonkinlaisena innovaationa sitä, että tämä 12 sijalaisuus totesi, että nyt tässä tilanteessa tämä meidän opettajamme piiloutuu ja sitten hän aikanaan tulee ratkaisemaan ongelmia. Silloin ei tarvitse ihan niin paljon selittää, miksi ongelmat eivät nyt
tässä lähden pikkuhiljaa jo nyt ratkeamaan. Kaiken kaikkiaan islamissa ei ole varmuutta pelastuksesta. On monia eettisiä periaatteita, osittain juutalaisuuden ja kristinuskonkin vaikuttamia. Osittain siis hyvinkin samanlaisia, myös samanlaisia, vaikka myöskin hyvin erilaisia sanamuotoja löytyy. Islamilaisia itsenäisiä muslimivaltioita 2000-luvun alkupuolella mitattuna lähes 60, ja toki heitä asuu muuallakin, muslimeita asuu paljon muuallakin, siis niin kuin totesin, kaikkea joka neljäs maailmamme asukkaista on muslimi. Ja selvästi on kansallisia ja paikallisia eroja ja virtauksia ja kansainvälisiä virtauksia ja erästäkin virtausta voidaan ajatella, että on pyrkimys pan-islamilaiseen reformiin. Eli islam on hyvin monimuotoista. Ja katsomalla jotakin islamin muotoa, niin että varsinkin näitä perusratkaisuja, niin ei vielä voi ihan kauhean paljon päätellä siitä, mitä sitten kenties meidän tuntemamme islamin uskoiset sitten yksityiskohdissaan ajattelevat tai miten he toimivat, vaikka tietysti tämä ryhmäkohesio ja uskon yhdensuuntaisuus on kyllä merkittävä. Sunnat ja siat noudattavat siis profeetan sunnaa, mutta molemmilla on omat ja tätä uskon sisältöä muodostavat hadiskokoelmansa. Sinänsä niissä ei ole suuria eroja, paitsi tässä imaamiopissa. Siialaisuus, joka on siis määrällisesti pienempi, on valtion uskonto Iranissa ja sillä on vahva sija Irakissa, Bahrainissa ja Libanonissa sekä paljon kannattajia myöskin Pakistanissa ja Intiassa. Kuten sanottu, tämä kätketty imaami 12 sielaisuudessa Muhammad al-Mahdi vuonna 1941 Irakissa Samarassa kadonnut uskonnollispoliittinen johtaja. Hän on tämän ajattelun mukaan Muhammadin viimeinen oikeutettu seuraaja. Mahdi palaa lainausmerkeissä sanottuna koska tahansa ja Mahdiin uskovat voivat käsityksensä mukaan kiiruttaa hänen paluutansa. Nykyaikainen, puhutaan nimenomaan Iranin islamilaisesta tasavallasta ja fundamentalistisesta sielaisuudessa, se nojautuu ajatuksien tauhidista, Jumalan ykseydestä ja asettaa parlamentin yläpuolelle valvovan neuvoston, joka huolehtii tai pyrkii huolehtimaan tai pitäisi huolehtia siitä, että säännökset ovat islamin mukaisia tai ei ole aikaisemmin vastaisia. Takaisin alkuperäiseen, niin aika iso kysymysmerkki, ennen kuulumaton muoto, ajatus kalifaatista syntyi, kun kenenkään pyytämättä syntyi tämä ISIS tai Daesh, islamilainen valtio, eli kalifaatti, Islamic State in Iraq and Syria. Ja siinähän on sitten ollut murheen päällä tämän ryhmittymän kanssa ja mitään varmuutta siitä, että se lopullisesti oli saatu pois vaikuttamasta, niin ei valitettavasti vieläkään ole. Ongelmien rakenne ja osa ongelmasta on siinä, että kun noin 15% maailmanlaajuisesti muslimeista on islamisteja ja sitten tämmöisiä perinteisiä islamilaisia arvoja kannattavia, siis muun muassa sharia kannattavia on jopa 60%, niin tämäkään jako ei tietysti ole jako ei ole vain tämä jako, vaan muitakin jakoja. Tämän päivän tulkinnat eli vallankumouksellinen islamismi ja jihadismi eivät suinkaan ole sama asia kuin islam ja jihad alkuperäisesti. Monet islamilaiset uskonoppineet pitävät tätä nykyistä radikaalia tulkintaa jihadista täysin vääränä ja jopa vaarallisena. Kannattaa muistaa, että Eurooppa ei ole erityisesti ja pelkästään kristitty idea, vaan eurooppalaisuudessa on monia muitakin arvoja, on renessanssista, valistuksesta, Ranskan vallankumouksesta. Ja sitten taas kääntäen, kun ajatellaan islamilaisen uskonnon uudistamista noin ikään kuin länsimaisessa mielessä, niin jos ajatellaan, että siellä siirryttäisiin selkeästi ja yksiselitteisesti eurooppalaisten arvojen hyväksyntään, siis demokratia, yksilön oikeudet, vapaus ja pluralismi, niin kuin ymmärrämme, niin kyllähän tässä kohtaa islamilaisen uskonnon uudistamisessa olisi on suuria vaikeuksia. Kuoleman jälkeisestä elämästä islamilla on, kun näitä utopian ja toivon ajatuksia tässä arvioidaan, on varsin perinteisen kristillisen käsityksen mukainen näkemys, siis viimeinen tuomio,
kuitenkin sillä hyvin suurella erolla, että kristinuskossa osallisuus armosta on ensisijainen ratkaisu. Islamissa kansanomainen käsitys lähtee siitä, että ihmistä seuraa kaksi enkeliä, toinen merkitsee hyvät, joita toinen paha. Allah on armollinen, mutta hyvin epävarmoilla perusteella ja kuoleman pyhässä sodassa on oikotie paratiisiin. Ja tässä sitten on käynyt vahvaakin sisäistä keskustelua siitä, milloin tämä tulkinta voidaan ottaa käyttöön. Ja kuten sanottu, niin monin islamin uskonoppineille nämä nykyiset radikaalit väkivaltaiset tulkinnat ovat heidän mielestään täysin väärin. Yhteisöllisyyden vuorot islamin piirissä, kun tätä suurta maailmanuskontoa näistä hyvän onnen ja tulevaisuuden kannalta katsomme, niin hyvät olot ja naapurit, ne voidaan saavuttaa parhaiten edistämällä umman asiaa, siis tämän uskon yhteisön asiaa. Umma on kaikkien oikein uskovien yhteisö. Talousmoraali on varsin katkelmallinen, kirjoitukset ovat tietysti varsin vanhoja ja harvoin talouden kysymyksiin siellä nyt saadaan sitten suoria vastauksia. Suurempi merkitys on sitten sarja lain ohjauksella, joka sitten on tietysti vähän myöhempää perua kuin nämä alkuperäisemmät kirjoitukset. Kaiken kaikkiaan yhteisöllisyys heidän ymmärtämällään tavalla, sillä on hyvin suuri vaikutus islamin instituutioiden ohjaamisessa. Kaikki pyritään siis saamaan, ainakin toivotaan, saamaan yhteiseen valtakuntaan, yhteiseen uskoon. Ja siialaisilla on sitten tässä vähän oma virityksensä tulevan maailman ja palaavan mahdin merkityksessä. Juutalaisuudesta otamme tässä yhteydessä muutaman näkökulman. Historiasta tiedämme, että 700-luvulla ennen Kristusta sieltä kolmisen sukukuntaa, jotka olivat jääneet, siis 700-luvun jälkeen oli jäänyt nämä kolmisen sukukuntaa sinne Palestiinaan, niin hehän joutuivat sitten paitsi käymään pakkosiirtolaisuudessa, niin myöskin sitten 100-luvulla kokonaan pois Palestiinasta ja Israelin alueelta, juutalaisten alueelta. Roomalaiset eivät voineet hyväksyä juutalaisten, siis roomalaiset eivät hyväksyneet juutalaisten kapinointia ja tulossa oli sitten kansan väkivaltainen mujertaminen. 70-luvun jälkeen juutalaiset selviivät pitkään omilla taidoillaan ja kyvyillään sopeutua erilaisiin tilanteisiin taitojensa ja avulla. Ja vainot heitä kohtaan olivat hyvin todellisia monina eri vuosisatoina. Eli tuossa tuo synkkä historia. Sitten alkoi ihan uusi toivon aikakausi, Theodor Herzl. Se oli hän, joka perusti, oikeastaan juuri hän, joka perusti 1800-luvun lopulla uuden liikkeen sionismin. Herzlin ajatus oli, että juutalaisten tuli kyetä hoitamaan omat asiansa. Eli siihen astinen toimintatapa, odottaminen ja tyytyminen siihen, mitä tulee, se oli vaihdettava. Uskonnollisen yhteisön korostuksesta oli siirryttävä kansallisen tavoitteen piiriin ja vaiheessaan sionismin kannatus oli vain 1% juutalaisen väestön keskuudessa. Mutta kaiken keskellä sionismista tuli eräs käytännössä toimineimmista utopioista. Der Judenstaat, eli juutalaisten valtio, se ilmestyi Viinissä 1896, pyrkimys juutalaiskysymyksen ratkaisuun 1997. Sionistijärjestö perustettiin Baselissa, Sveitsissä. Ja on aika mielenkiintoista lukea näitä yksittäisiä kirjoituksia. Näitä ihan kaikkien tässä sanasta sanan käy läpi. Mutta Herzlin ajatukset ovat hyvin mielenkiintoisia siinä mielessä, että osa sitten toteutui ja osa ei tuossa muodossa ole ollenkaan toteutunut. Hän oli myöskin aikamoinen idealisti, eli todellinen toivon tuoja. Hän toteaa muun muassa näin. Euroopalle me olisimme, jos saataisiin tämä oma valtio, me olisimme osa puolustuspuuria Aasia vastaan. Toimisimme sivilisaation puolustuspuurina barbarismia vastaan. Puolueettomana maana olisimme yhteydessä koko Eurooppaan, jonka tulisi taata olemassa olomme. Eli tämä on aika mielenkiintoinen asettamus sinne, missä hän väärin tällaista voidaan katsoa sitä toteutuneen. Siinäpä on historian tutkijoille tehty. Mielenkiintoista hän toteaa perustuslakia hallintomuotoa miettiessään. Hän totesi siis tällä tavalla,
Mielestäni parhaat ovat demokraattinen monarkia ja ylivaltainen tasavalta. Valtion muodon ja hallintoperiaatteiden on oltava vastakkaisia, jolloin ne saavat aikaan tasapaino. Demokratia ilman monarkian terveellistä vastapainoa menee äärimmäisyyksiin hyväksymisessään ja hylkäämisessään yllyttää parlamentaarista lörpöttelyä ja tuottaa epämiellyttävän ihmisluokan ammattipoliitikot. Itse tietysti myös politiikassa toiminnan asioita tietysti lukee sellaisella kohtuullisella hiljaisuudella. Olemme todella erikoinen ainutlaatuinen kansa. Tunnustamme, että meitä yhdistää oikeastaan vain isiemme usko. Hän oli varsin sekularisti. Hän toteaa, päädymmekö teokratiaan. Emme usko yhdistää meitä, tieto vapauttaa meitä. Emme saa teokraattisten toiveiden syntymän. Sijoitamme hengenmiesten toiminnan pyhäkköihin aivan samoin kuin pidämme ammattisotilaamme parakeissa. Ja sitten on mielenkiintoista, että hän toisaalta sanoo, että jokaisen usko on vapaa ja suojellaan kaikkia. Juutalaisvaltio olisi puolueeton maa, joka tarvitsisi vain ammattisotilaista muodostetun armeijan ulkoista ja sisäistä järjestystä huolehtimaan. Ja sitten hän toteaa, että jos valtio toteutuu, niin antisemitismi lakkaa kaikkialla maailmassa. Ja juutalaisyhtiön perustamisesta kertova uutinen kiirii maapallon ääriin yhdessä ainoassa päivässä Lennartin verkoston välityksellä. Maailma vapautuu, kun vapautamme kerran rikastuu rikkauksistamme, ylevöityy ylevyydestämme. Kaikki, mitä teemme oman hyvinvointimme hyväksi, koituu ihmiskunnalla suureksi siunaukseksi. Tästä todella suuria suuntauksia kertovasta ajatuksesta lienee toteutunut vain jonkinmoinen osuus. Enpä lähde nyt prosenttimäärää tässä arvioi. Alt-neuvonta oli hänen toinen teoksensa, ilmestyi vuonna 1902. Hän kuvaili siinä vuoden 1923 valtiota. Palestiinassa yhteiskunnan naiset toimivat aktiivisesti, koulutus ilmaista lastentarhasta yliopistoa ja sosiaaliseen tasa-arvoon liittyvät hienot teknologiset saavutukset. Arabit voisivat liittyä tähän yhteiskuntaan tasa-arvoisina kansalaisina. Aika paljon tästä on kuitenkin toteutunut, jos katsomme lukua ei 1923 vielä, vaan lukua 2021, yllättävänkin paljon. Se oli siis kuvaus kuvitellusta uudesta tilanteesta, Old New Land, uusi vanha maa suomeksi, taikka vanha uusi maa, ehkä voisi kääntää paremmin. Nykyinen Israelin valtio Lähi-idässä on etnisesti, kulttuurisesti, uskonnollisesti ja poliittisesti paljon monimuotoisempi kuin edeltäjänsä, eli Israelin kanssa juutalainen valtio 3 ja 2 000 vuoden takaa. Juutalainen identiteetti häilyy uskonnon ja etnisyyden välimaastossa tai on eräänlainen yhdistelmä niistä. Juutalaisuus versus kristinus, kun löydämme hyvin selkeitä eroja. Tämän utopia-ajatuksen tulevaisuuden toivon kannalta juutalaisuudessa korostuu maan, uskon ja kansan kokonaisuus. Kristinusko lähtee Jeesuksessa tulleen Jumalan valtakunnan korostuksesta. Se on uskon yhteyttä kolmiyhteiseen Jumalaan seurakunnassa toteutettuna. Ja ajatus paremmasta on kuitenkin aina mukana molemmissakin. Kristinuskon kannalta kannattaa aina muistaa tiettyjä eroja. Luther ehkä kirjoitti enemmän siitä, mitä ei saanut tehdä. Mukana oli individualismia, mutta se ei ole poliittista. Karl Wanders ehkä puhui enemmän kaupunkivaltioiden siitä, mitä yhteiskunnassa pitäisi tehdä. Ja sitten talon poikassa kapina Thomas Müntzer ja ajatus sisäisestä sanasta, levottomuudet ja sitten melkoiset kuollon uhrit, joita sitten talon poikas kapina kukistaessa tuli. Nämä nyt ovat eräitä versioita, mitä uskonpuhdistuksen jälkeen sitten maailmalla tapahtuu. Ensi kerralla 9.3. käydään sitten läpi ajankohtaisia yhteiskunnallisia kysymyksiä kristinuskon ja Raamatun valossa ja vaikutuksessa. Yritämme tuoda 5 kriteeriä pöydälle ja esiin tämän päivän asioissa. Katsomme vähän, miten Suomessa ja maailmalla asiat näissä kriteereissä ovat toteutuneet. Ja ehkä sitten annamme joitakin ajatuksen päitä siitä, mitä mieltä pitäisi olla tässä ja nyt. Tässä vaiheessa lopetan puheen ja siirrymme sitten sinne Santerin juontamaan loppunousuun niin sanotusti. Kiitos. Tässä
katselin, että kysymyksiä ei ole nyt vielä tullut, muistutan vielä siitä, että jos on kysyttävää, niin tässä voi kirjoitella sinne tuota YouTuben chattikenttään, mutta ehkä voisi itse kysyä, että tässä on nyt aikamoinen kattaus näitä erilaisia utopioita vähän niin kuin laidasta laitaan, ja tuntuu, että onko tämä näin, että tämä koko moderni tämmöinen yhteiskunnallinen ajattelu, niin se on niin kuin kaikki jonkinlaista utopiaa, että onko semmoista realismia oikein missään, se on niin kuin yksi kysymys. Ja sitten toinen voisi olla, että minkä näet niin kuin näistä, jos mietitään nyt tämmöistä tavallista suomalaista ihmistä, niin mikä utopia on semmoinen, mikä niin kuin, jolla on vaikutusta meidän elämään ja joka olisi näistä niin kuin merkittävin tässä meidän kontekstissamme? Jos yritän tätä viimeiseen kysymykseen ensin vastata, niin jos ajatellaan siis ihan oikeasti merkittävin, niin kyllä mä nostaisin tässä nyt niin kuin Raamatun ajatuksen oikeuden ja totuuden noudattamisesta. Että siis sekinhän on varsinkin luterilaisena, kun olemme syntisiä ja vanhuskaita yhtä aikaa, niin saattaa joskus jonkinkumpi vähän enemmän korostua omassa ajattelussa, mutta jos ajatellaan sitä, mitä kristinuskoja ja myöskin jo tietysti juutalaisuus taustalla opettaa, oikeudenmukaisuus ja totuus. Niin jos niin kuin tällaista utopiaa ihminen lähtee sinne omassa elämässään ja omassa ympäristössään toteuttamaan, niin mä luulen, että se on tämän kokonaisuuden kannalta hirveän paljon merkittävämpi kuin jonkun filosofiteoreetikon loistavat kuvaukset mahdollisesta tulevasta maailmasta jossakin. Kyllä tämmöinen vähän retorinen kysymyksesi jo vähän tuo hymyn silmäkulmaa kyllä, kun ajattelee, en nyt lähde erityisesti nyt mitään yhteiskuntaelämässä vaikuttavia liikkeitä sillä tavalla nimeämään erikseen, mutta että useinhan siis tehdään myöskin tämmöisiä mikroutopioita. Kutsun mielelläni, kun aina vaalitkin ovat yhteiskunnassa Suomessakin aina määräajoin ottamatta niihin nyt mitenkään kantaa. Se on hyvä, että vallanpitäjiä välillä vaihdetaan. Se on erinomainen hyvä periaate. Demokratian tärkeimpiä periaatteita. Mutta useinhan tätä kaikkea höystetään tällaisella mikroutopiolla. Mitäs jos tukisit meitä, niin jospa me nyt vaikka sitten tällaista toteuttaisimme. Kun se toteuttaminen on kuitenkin monen tekijän takana ja usein se talous merkitsee kuitenkin sitä rajakysymystä siinä, että kyllä tämä vision muuttuminen, fiksu vision muuttuminen tämmöiseksi vähän utopian puolelle pikkasen kallistuvaksi kauniiksi ajatukseksi, että mitähän jos ja eikös tämä nyt tuntuisi aika hyvältä, niin tämä on aika yleistä. Kyllä kai käsisydämät täytyy laittaa. Joskus myöskin meidän saattaa olla, että myöskin meillä kristityillä on semmoinen vaara, että siis perustetaan sitä, mikä on äärimmäisen tärkeää, että tullaan uskoon ja annetaan elämä Jeesukselle. Sehän on aivan uskon perusta. Mutta sehän ei ihan kaikkia asioita sitten ratkaise kuitenkaan sitten ihmisten käytännön elämässä. Et siinä nuorella kristityllä varmaan helposti menee hetki aikaa siinä, että hän ymmärtää, että tässä on kilvoitus, sota, vaara ja työ monessa asiassa siltikin. Että itse kukin, joka puhui ammattia teemme, niin älkäämme kovin paljon. Tai ainakin pitää kertoa sitten reunaehdosta ikään kuin se kokonaisuus. Vastasinko kysymykseen? Joo, ihan hyvin vastasit. Ei ole vieläkään tullut tänne nyt lisää kysymyksiä, niin ehkä tehdään niin, että aletaan lopettelemaan tämän viikon osalta ja sitten ensi viikolla, viikon päästä tiistaina, on sitten viimeinen osa, jossa koko luentosarja sitten puidaan yhteen ja sitten on vielä mahdollista esittää varmaan niitä kysymyksiä kaikista näistä luennoista, mitä tässä luentosarjan aikana on ollut ja toki sitten siitäkin, mutta tämä oli nyt oikein hieno ja mielenkiintoinen katsaus näihin moderneihin utopioihin ja niiden taustalla oleviin henkilöihin ja ajatteluun. Eli kiitoksia tästä ja nähdäänpä sitten viikon päästä. Kiitos paljon.